voida korostaa niin kuin ihmisten valinnan mahdollisuutta, koska jos joku ajattelee, että mä valitsen islamin, sitten siinä menee pari kuukautta, en mä jaksakaan tätä hommaa, tämä on aivan kauheata, sitten se valitsee jotakin muuta. Niin, ei, se, ei, se on epäuskoa tältä puolella, ei sitä voi sanoa. Ei, mutta hei, et ihmisten tavalla, niin kun menee äänestään, se on valintatapaus silloin kuitenkin, että voittaa äänen. Se on tehnyt valinnan. Minä tein valinnan, mä valitsin islamilaisen puolueen ehdottoman asian. Nyt mä luen tämän ohjelman, mitä sä olet valitsemassa. Kaikkien haitallisten päihteiden, oluen ja alkoholipitoisten juomien poistaminen päihteistä kaupasta yksi teema. No niin, mitä sitten, että joko on muslimi? Esimerkiksi. Sitten se saa valita niin kuin haramia hänen välillä. Ja se valitsee harami. Niin sanotaan, että siinäkin vaiheessa, että sen alla ei johdettava. Meistä me oikeiden islamilaisten perhearvojen opettamista koulussa. Ei pure pojat. Täytyy siihen ehdottomasti saada semmoinen juttu, että mitä me tehdään. Ja täytyisi mun mielestä nyt heittää se keskustelu ja löytää siinä se uuden ajatus. Sama syy, miksi mä en usko, että sä olet tainnut itse vuoropommituksesta tai naisen syödyllisyys, koska ihminen ottaa silloin sen marttyyriiden niin kuin omiin käsinsä. Loppujen lopuksi, että se ei ole niin kuin mikään marttyyri, koska se ei ole kuollut niin kuin minkään asian puolesta, tai vastoin se on itse painoa elämää. Tiedätkö, et sä jihadillekään, et sä lähde jihadille kuolemaan. Et sä lähde jihadille kuolemaan. Sä lähdet sinne tappamaan. Ei lasten uskonnolliset tarpeet, uskonnonvakauslain mukaisesti, koulussa. Mitäs kun mä puristan? On, se on herkkä. Molemmin puolin? Joo. Mitäs näin ilka? On jo. Kyllä sattuu. Joo. Okei, kiitos. Vähän turvotusta on. Joo. Tietysti onhan tämä niinku pitkittynyt ja kroonistunut, siis jos ajatellaan, että akuuttitauti olisi muutama viikko, mutta että jos ajattelee niinku ihan vuosien aikajänteellä, niin vaikka pitkään olet niinku sairastunut 8 kuukautta, niin se on kuitenkin aika lyhyt aika. Niin. Ajatellaan niinku. Se on vaan niinku tavallaan tässä näin, kun on tässä iässä niinku 26, kun sitä ottanut ja tälleen näin, niin jos tässä nyt on niinku monta vuotta sivussa, niin periaatteessa tuo ammattiurheilun niinku uran voi sitten niinku käytännössä katsoa, että voi unohtaa. Että vaan se kriittinen paikka. Niin, 8 kuukauttakin on pelkästään, että on ollut täysin sivussa, niin on tota niin. Kyllä. On tota. Kello 22 jälkeen on aamukuuteen saakka 20% yökorotus ja ihan normaalit AKT:n työehtosopimuksen mukaiset ehdot, että meillä ei harjoiteta mitään semmoista, sanotaan, sopimuspalkkausta tavallaan, että työntekijätyöntäjä vielä sovitaan jotakin muuta kuin mitä alalla yleisesti on sovittu, että silloin pysytään parhaiten raameissa, eikä tule epäselvyyksiä suuntaan ja toiseen. Ja niin, ja sitten mun pitäisi sanoa, niin mulla on sellainen, että perjantaisin keskellä päivää käytännössä katsoen, niin mä en koskaan otin töitä, että silloin meillä on niin kuin tämä perjantai-rukous. Mikä tarkoittaa keskellä päivää? Se tarkoittaa niin kuin, että noin pyöreästi 1,5 tuntia niin kuin, keskipäivällä. No, se kyllä oikeastaan sitten valitettavasti nostaa meidän kohdalla varmaan tien ihan täysin pystyyn, koska me ei voida 1,5 tunniksi pysäyttää yhtenä päivänä viikossa, eli se on niin kuin meidän näkövinkkelistä aika ongelmallista.